Super Mario käyttöä! Peräänny toukka! Se auttaa. Sinä olet kakikäsi. Kulta Maria, tällä on panna paikat remonttiin. Tälle on käyttöä. Älä viitti. Se auttaa. Puskärpänen, älä häiritse. Se auttaa. Siinä sulle! Se auttaa. Lennä pois! Lennä! Oh yeah! Siinä sait! Se auttaa. Pyöri! Se auttaa. Nyt homma pyöri! Ympäri mennään! Tullaanko yhteen? Viljaa tarttee aina. F-L-I-K on flick. Se oli ja minne. Sitten mentiin! Oh yeah! Okei! Hei, katso kuka leikkii taas vartijaa! Pikku Rääpäle! Nimeni on Dot. No Rääpäle, vieläks etsit flickiä? Unohda, se luusi reitun takas!